Moikka ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Nyt on tiistai 25. päivä. Mä oon lähdössä Rompun kanssa käymään vähän kävelyllä ja sitten sen jälkeen jatkaa hommia taas tietokoneelle. Mä tein jo vähän muutoksia yhteen asiakkaan projektiin, mitä hän lähetti mulle muutostoiveita, niin sain ne jo tehtyä ja lähetettyä takaisin se hänelle. Niin pitää sitten muita hommia alkaa tekemään, kun pääsee tuolta kävelyltä. Tänään ei vielä vissi ole ihan niin kuuma, kun sitten loppuviikoksi on luvattu melkein 30 taas, niin nyt voisi vielä käydä pienen kävelyn ees Rompunkaan. Ja mä käyn katsomaan, onko kasvihuoneen ovi on auki, mä en tiedä, onko Jussi käynyt sen avaamassa. Niin sitten mennään. On se käynyt jo avaamassa ton. Hyvä. Kello on nyt jo 2. Mä kävin tosiaan silloin aamupäivästä sen lenkin ja laitoin pyykkikoneen silloin päälle, kans ja pesin koneellisen pyykkiä. Ja sit mä oon vaan ollut koneella ja tehnyt hommia. Mä sain pari videoa editoitua nytten, noita YouTube-videoita, mitkä tulee vähän nopeammin, että ei ole niin isoja projekteja kuin noi työprojektit. Ja sitten siinä samalla toisella tietsikalla sitten tein niitä, mitä olin jo tehnytkin aamulla, muutoksia siihen yhteen projektiin, niin sitten viestittelin sen yrittäjän kanssa ja lähetin sen sitten eteenpäin heidän sinne Viron tyypille, joka markkinoi siellä sitten ja muuta. Niin, semmoista kaikkea vähän kahta asiaa kerrallaan tuossa. Mutta nyt me lähdetään tosiaan käymään mummulla. Mennään katsoa, että tarviiko siellä apua niiden rastasverkkojen kanssa. Niin mennään käymään katsomassa. Mutta joo, mun täytyy sitten vielä jatkaa kyllä muutamia työjuttuja, kun tullaan takaisin. Mutta lähdetään tässä välissä käymään, nyt tulee pieni tauko tähän päivään. Niin Tipsu, juoksitko sä lujaa Romeon kanssa äsken? Juoksit. Täällä kasvaa mansikoita, niin pitäisi saada tosta menee verkkoon ylite. Ja sitten tossa ja tossa on mansikkapenkit. Nyt on tohon laitettu verkko. Tähän, tuohon ja sitten tohon. Tässä on vaan tällaista muoviset nämä päädyt, mutta sitten nämä sivut on auki, niin näihin laitettiin verkko. Ei pääse linnut syömään kaikkia marjoja. Kyllä tuolla aika monta jo punertaa ainakin, niin hyvä laittaa kyllä verkot, muuten linnut käy ne syömässä. Taas ollaan kotona. Mä laitoin tämän videon nyt lataa YouTubeen, minkä mä sain editoitua ennen kuin lähdettiin tuolla käymään. Ja olisi vielä yksi video editoitavana ja sitten olisi vähän muita työjuttuja, niin katsotaan mitä kaikkea mä ehdin tässä nyt tekemään. Sitten ilmeisesti mun vanhempien pitäisi tulla käymään ja sitten olisi tarkoitus tehdä niitä vihtoja. Mun tekisi mieli kokeilla tehdä ainakin edes yksi vihta kanssa. Saatiin eilen mun sedältä lupa, että saadaan käydä sen metsästä hakemassa vähän koivunoksia, niin saadaan tehtyä sitten muutamat vihdat. Nämä vihdat tulee tosiaankin mun mummulle. Hän tykkää vihtoa ympäri vuoden, niin tästä sitten kuivataan näitä sille, että riittää koko vuodeksi vihtoja, kun käy saunassa. Lähti käymään hakemassa vielä vähän sen lisää noita oksia, niin tehdään vielä muutama vihta enemmän. Mutta mä jäin nyt tänne kotiin Rompun kanssa, niin mä koitan sillä välillä kastella vähän noita mansikoita. Koska nyt on niin kuumaa tää koko loppuviikko luvattu, niin mä ajattelin, että tänään ne täytyisi joka tapauksessa kastella. Ja jos mä olisin lähtenyt tänne mettään mukaan, niin olisi mennyt yöhommiksi taas kastelut. Joten ei kai muuta kuin aletaan kastelemaan.
Nyt on kaikki kasteltu. Kello on jo 8. Reilu tunti siinä meni, että kastelin nämä kaikki. Ja sitten kannulla tuolta noi kukkaset mä lannotin vielä kans. Käydäs äkkiä kurkkaan noitten vihtasavottaa ja sit mä meen laitan kahvia tippuun. Täällä on nämä, mitkä noitakin aikaisemmin, ja nyt ne on tehnyt jo tänne näin monta vihtaa lisää. Kohta on koko vuodeksi mummulle vihtoja. Ei tepsinyt se yksi kerta kanelivesisekoitusta, ainakaan muurahaisiin, niin mä tein nyt toisen kerran. Eli laitoin tosi paljon vettä ja kanelia sekaan tonne. Katsotaan, auttaako tää. Aiemmalla videolla siis mä kerroin, että tuolla on muurahaisia. Ja ne muurahaiset siis syö noi orvokit. Et siitä on nyt monta jo kuollut. Tuotin vielä patu vähän sen ulos. Jussi meni tekemään vielä niitä loppuja vihtoja tonne. Äiti ja iskä lähti kotiin. Ja mulla on tavoitteena päästä tonne kanssa, mutta Patu on aina menossa eri suuntaan. Patu, mennään tänne päin, tuu! Ks, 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 ks. Etenee pikkuhiljaa. Tuonne pitäisi päästä. Tuu, Patu! Tuu! Ks, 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 ks. Oho, vauhti jo päällä oikein. Juokseksä? Niin. Niin Patu, mun täytyisi varmaan mennä auttaa vihtojen teossa, mutta sä oot eri suuntaan menossa, niinkö? Nyt löytyy vähän tukevampi tämmönen putki, mihin nää laitettiin roikkumaan, kuivumaan. Aikas komia rivi jo. Ja justus tekee lisää vaan. Mäkin tein vielä yhden vihdan tossa. Ja nytten mä menen sisälle vielä vähän vaihtaa vaatteita. Koska mun sisko laittoi viestiä, että ne tulee vielä käymään kahvilla kanssa. Kello on siis 9:55 illalla, mutta he tulis iltakahville, niin mikä siinä sitten? Se oli seuraava päivä, keskiviikko. Mä oon lähdössä rompunkaan käymään vähäsen matkaa kävelyllä. Täällä on aika kuuma jo nyt, joten ei mennä kylläkään kauas vähän matkaa vaan tossa. Ja ajattelin laittaa tämmöstä ötökkämyrkkyä, koska siis heti kun tulee ulos, niin paarmat alkaa kiehnään ympärillä. Ne on niin ärsyttäviä ne paarmat. Jussi huomasi ikkunasta, että harakka nyppi tästä kukkasesta paljon näitä irti. Että mitä ihmettä se, miksi se noita nyppi? En tajuu. Mitä se luulee tosta kukkasesta saavansa? Täällä käy vähän se onneksi tuuli ja sitten lähdettiin tähän, missä on tälleen puita vähän se, ettei ihan täyttä auringon porotusta koko ajan. Niin mennään vaan ihan pikkusen matkaa ja sitten takaisin. Nyt loppuviikoksi on luvattu jotakin 30. Tänään ei ihan niin kuuma vissiin vielä pitäisi olla, mutta sitten loppuviikko pitäisi olla. Mä yritän taas vähän vetreyttää mun jalkaa. Mulla on siis toi vasen jalka tuolta niin kuin kantapäästä ylöspäin se jänne.
onko se akillesjänne vai mikä se on nimeltänsä, niin sitä kiristää, niin käveleminen ja portaiden meno on hankalaa. Se on ollut ainakin jo viikon. Mä oon yrittänyt sitä hieroa ja laittaa kylmäkeeliä ja venytellä ja kaikkea, mutta ei se vaan niin helpota. En tiedä, mikä siinä on. Ei kyllä teho ees noi ötökkä karkotteet, vaikka siinkin lukee, että pitäisi tehota parmoihinkin, niin kyllä koko ajan kuuluu semmonen pörinä pään ympärillä, että joku kiertää päätä. Kello on yhtäkkiä jo 5, mä oon tehnyt vaan koneella hommia tossa ja äsken kävin vähän Roomeon kanssa pihalla. Ulkona on varjossa 26 lämmintä, joten varmaan auringossa on vielä kuumempi, niin ei ihan hirveästi nyt viitti ulkoilla rompunkaan edes, mutta vähän sen käytiin pihalla kuitenkin. Me lähdetään käymään nyt ruokakaupassa ja varmaan romppu saa mennä mun vanhempien tykö siksi aikaa, koska poiketaan joka tapauksessa siinä. Viedän toi peräkärry sinne, mikä meillä oli lainassa. Ja silleesti jotakin pientä. Maito ja kahvi on ainakin vähissä, niin niitä täytyisi ainakin hakea. Mutta joo, lähdetään käymään kaupassa nyt. Mä laitoin taas mekon päälle nyt kerrankin, kun on vähän edes lämpimämpää keliä. Koppa ja pieni kylmälaukku mukaan, kun on kuuma ja matkaa kuitenkin melkein 20 kilsaa. Tässä pikakatsaus, mitä ostettiin. Koiran ruokaa pari pötköä, juustoa, kahvia pari pakettia, maitoa ja leipää. Siinäpä ne olikin. Kello on nyt 8:20. Täytyisi varmaan laittaa nämä tiskit. Eilen oli siis tiskikone päällä ja näin paljon tullut kaikkea tiskiä, kun on käynyt kahvivieraita eilen 2 kertaa ja muuta sen jälkeen. Niin ei kai se auta, kun alkaa laittaa. Sitten pitäisi vähän paistaa jauhelihaa ja sitten mennä varmaan ulos kastelemaan. Ainoa asia, mikä olisi kiva tehdä, niin olisi mennä ulos kastelemaan. Mä päätin laittaa muuten kuulokkeet korviin ja kuunnella vähän se äänikirjaa tässä samalla. Menee kotityöt jotenkin lepposammi. Mä oon kuunnellut nyt tätä tällaista Maija Vilkkumaasta kertovaa kirjaa. Tää on ollut tosi mielenkiintoinen kyllä. Mut joo, hommat jatkuu. Kello on jo jotakin 9:30 illalla. Mä kävin äsken suihkussa ja tulin tähän ulos nyt. Jussi on tuolla jo kastelemassa noita tuolta päästä. Mä ajattelin tästä oven edestä näitä kukkasia alkaa kasteleen. Ja otin vielä Patu ja Roomeon tähän ulos kanssa. Tänään on kyllä ollut tosi kuuma päivä. Täällä on vieläkin jotenkin tämmönen ihan hiostava keli. Laitetaan portti kiinni. Mun täytyisi näitä alkaa tästä kastelemaan sitten. Mulla on päässyt tällainen pikku vahinko täällä käymään, kun mä istutin silloin näitä komea silkkikukka tällaisia alkuja joskus tässä keväällä sisälle tähän astiaan. Ja mä oon vaan lykännyt sitä, että koulis ne tosta johonkin ruukkuun, niin nyt ne on kasvanut näin, että eka kukka jo kukkii. Ja ne on aivan solmussa täällä, et ei näitä todellakaan saa enää irti toisistaan. En tiedä, että jos mä löytäisin jonkun vähän isomman astian kuin ton, niin istuttaisi sen tommosena kökkönä vaan johonkin, mihin saisi vähän enemmän multaa niille. Katsotaan nytte, mitä mä näille keksisin. Mutta nyt en ala enää illalla tekeen, saa olla taas huomiseen ainakin. Ekat mansikat nyt omalta maalta. No, ja kyllä siellä kypsyy niitä pikkuhiljaa. Toi vielä vähän raaka, mutta alkaa punertaa kovasti kyllä jo. Nyt mä maistelen nämä. Mun mielestä nämä ruohosipulin kukat on kans ihan tosi nättejä. Jotenkin niin söpöjä tommosia pallukoita. Nyt rompun kanssa käydään vähän matkaa vielä tuossa kävelyllä, niin se pääsee ilta-asioille. Ja sitten mä rupean hankkiin nukkumaan. Joten
Mä lopettelen nyt tätä videoa tähän ja kiitän taas teitä, että olette kattonut tämän videon. Merkitte ihan tosi paljon, että siellä oikeasti te jaksatte videosta toiseen vaan katsella näitä mun touhuja. Niin kiitos siitä. Jos tykkäsit, niin laita peukkuja. Ja jos et ole vielä tilannut mun kanavaa, niin olisin tosi kiitollinen, jos tilaisit. Mut nähdään taas seuraavalla videolla. Se olis moi moi!